Huomenta kaikille kuuntelijoille ja katselijoille. Tervetuloa Wolf Consultingin webinaariin ja aiheenamme meillä transformaation läpiviennistä. Mitkä on kriittiset kompastuskivet ja mitkä on sit toisaalta ne menestystekijät. Mun nimi on Heli Saarelainen, olen muutosvalmentaja ja muutoksen personal trainer, sanoi joku tällä viikolla. Joo, hyvää huomenta munkin puolesta. Mun nimi on Markku Herrala ja toimin myöskin täällä Wolf Consultingina vanhempana neuvonantajana ja vähän niin kuin Helin aisaparina näissä muutoshankkeissa ja transformaatiohankkeissa ja muissa asioissa. Ihanaa, että olet tullut linjoillemme. Noin 45 minuuttia meillä on aikaa keskustella transformaatioiden läpiviennistä. Wolf Consultingista muutama sana. Wolf Consulting kuuluu ja on osa Wolf Oyj:tä, 135-vuotias pörssiyhtiö, jolla on pitkät juuret suomalaisessa historiassa. Me ollaan oltu se yhdistäjä avainvaikuttajien, tavallisten ihmisten välillä. Wolfin kulma tunnettiin pitkään kohtaamispaikkana ja merkityksellisenä teemana. Ja sieltä sitten vuosien varrella tämä asiantuntijapalvelu on nostanut päätään ja tullut osaksi tätä Wolf-ryhmää. Ja Wolf Consulting on nyt toiminut ensimmäisen täyden vuoden ja toista vuotta tässä mennään. Tahtotilanne ja tavoitteena meillä oli, kun tätä yritystä käynnistettiin, että me saataisiin paras kotikonsultille. Ollaan etsitty, haettu, löydetty sellainen tapa ja sapluuna, jossa hyvien ammattilaisten on mukava tehdä yhdessä töitä. Ja puhutaan, että ollaan vähän tämmöinen boutique-konsulttitoimisto, että tehdään haastavia muutoshankkeiden ja uudistushankkeiden äärellä hyvien asiakkaiden kanssa käännöstöitä ja muutoshankkeita. Ja itse asiassa toi hauska, että mainitsit tämän kohtaamisen. Että kohtaamisista on kysymys myös tässä webinaarissa. Ja kohtaamisista on todella paljon kyse myöskin transformaatioista. Et tänään puhutaan, niin kuin Heli tuossa mainitsikin, transformaatioista. Jo tuossa reilu 10 vuotta sitten tutkimus osoitti, että noin 70% transformaatiohankkeesta epäonnistuu jollain tavalla tai jollain mittarilla. Ja sehän on niin kuin aika hälyttävää tässä ajassa, jossa maailma muuttuu nopeammin kuin koskaan. AI erityisesti aiheuttaa niin kuin muutoksia ja transformaatioita. Jotkut hyppää siihen transformaatioon hyötyäkseen siitä itse ja jotkut se pakottaa siihen transformaatioon. Sen takia tämä on niin kuin hyvin ajankohtainen teema juuri tänä päivänä ja päätettiin sitten käydä pikkuinen keskustelu tästä, miten me nähdään tätä. Meillä on kolme tämmöistä kriittistä teemaa tähän aamuun varattuna. Käydään niistä hiukan keskustelua. Puhutaan ensin ihmisistä, ihmisten sitouttamisesta, mikä on se yksilöiden rooli siinä transformaatiossa. Sitten puhutaan johdon roolista, koska se on niin tärkeä siitä, niin kuin, että miten se onnistuu, miten se viedään eteenpäin ja miten se johdon tulisi toimia. Ja sitten puhutaan vähän ehkä organisaatiotasolla siitä pitkäjänteisyydestä. Transformaatiothan on hyvin pitkiä prosesseja. Et ehkä se on se keskeinen muutos tai erottava tekijä, jos puhutaan muutosprosessista, että muutosprosessissa vaihdetaan joku järjestelmä toiseen, mutta transformaatiossa tehdään yleensä perustavampaa laatua olevia muutoksia toimintamalliin, jotka pitäisi sitten saada tietysti juurtumaan ja vanhasta päästyä pois. Joo, ja ehkä tuossa vielä sillä tavalla kehystäisin tosiaan tätä muutoksen ja transformaation välistä eroa. Me lähtökohtaisesti haluttiin tänään puhua ja keskustella siitä transformaation läpiviennistä, siitä syvämuutoksesta, jossa aika moni organisaatio tässä valtavien murrosten äärellä on, että mitä se syvämuutos itse asiassa nyt sitten tarkoittaa ja miten sitä tulisi viedä läpi. Mä jopa väitän, että me ollaan kohtuullisen hyviä nykyisin Suomessa muutoshankkeiden läpiviennissä. Me ollaan erinomaisia muutoshankkeiden teknisessä läpiviennissä. Ollaan oltu siinä jo monta vuotta erinomaisia, mutta myöskin niin kuin se inhimillisen puolen ymmärrys on siinä niin kuin kasvanut. Mutta sitten kun me lähdetään puhumaan tämmöisestä syvämuutoksesta, niin se on huomattavasti holistisempi ja kokonaisvaltaisempi ja sen takia haluttiin kehystää tämä nimenomaan nyt sen transformaation äärellä. Joo. No nyt kun tutkimus sanoo, että 70% hankkeesta jollain tavalla tai jollain mittarilla epäonnistuu, niin
mikä sun mielestä, mitkä on ne keskeiset syyt, mistä se niin kuin hirttää kiinni? No, McKinseyn tutkimushan tuo ensimmäisiä näitä tällaisia on, missä tämä 70% on pompsahtanut, sitten sieltä löytyy Bain & Companyn 80% ja näin poispäin. Se McKinseyn ensimmäinen tutkimushan sanoi, että ne 2 kriittistä syytä, miksi muutokset organisaatioissa epäonnistuivat, olivat muutosvastarinta ja sitten johtamattomuus. Ja kyllä nyt edelleen tietysti inhimillisen muutoksen, ja varsinkin kun tästä transformaatiosta puhutaan, niin meidän on pakko puhua ja pysähtyä sen inhimillisen niin kuin ihmisten läpiviennin niin kuin ymmärtämiseen ja oivaltamiseen, että mitä se oikein niin kuin tarkoittaa ja mistä siinä on niin kuin kyse. No miten sä näet sitten nimenomaan tätä muutosvastarintaa, mistä se kumpuaa? Että onko se, mikä on se syy ja onko se aina niin kuin huono juttu, että ihmiset vastustaa? Joo, mä oon ollut nyt viime viikkoina jopa vähän niin kuin näreissäni tästä muutosvastarinnasta, kun meni helposti. Me ymmärretään tämä inhimillinen puoli, eikö niin, että ihmisillä on luontainen tapa epäillä, ja se on niin kuin se perusolettamus, että ihmiset katsovat maailmaa, niin se on jopa niin kuin viisautta, että me epäillään ja pelätään pahinta. Ja nyt me aika usein sit niin kuin ymmärretään tämä ja tiedostetaan tämä. Ja ajatellaan kursseilla ja koulutuksissa, että minä pystyn käyttäytymään paremmin. Ja sitten kuitenkin, kun me lähdetään viemään muutoksia läpi, niin ne ensimmäiset kysymykset ja epäilykset, joita sieltä ihmisiltä tulee, niin me saman tien otetaan semmoinen muutosvastarintaleima tähän niin kuin mukaan. Et epäilys ja skeptisyys ja kyynisyys on osa sitä, ja mä sanotankin nykyisin, niin kuin viime viikkoina mä sanon, että muutosvastarinta on sitä, kun tämä prosessi ja tämä tekeminen ei mene oikealla tavalla. Että täällä on niin kuin kitka, joka synnyttää sitten siinä ihmisissä sitä muutosvastustusta ja muutosvastarintaa. Se on suhteessa siihen muutoksen niin kuin läpivientiin ja siihen prosessiin. Vähän provokatiivinen, mutta toivon mukaan taas auttaisi ja herättelisi ihmisiä siihen, että ei pidä säikähtää niitä kysymyksiä ja mielipiteitä, joita ihmisillä on, jotka saattavatkin olla sitä muutosta niin kuin vastaan, tai siellä saattaa olla ihan relevantteja niin kuin huolia. Eikö se ole vaan niin kuin merkki siitä, että nyt tästä ei ole niin kuin tarpeeksi tietoa, mä en ymmärrä tätä, mä olen ehkä huolissani siitä, niin kuin, että miten tämä vaikuttaa minuun, ja tämä tämmöinen, puhutaan ehkä vähän niin kuin terveestäkin epäluulosta, mikä on meihin aika lailla sisäänrakennettu tämmöinen negatiivinen bias, eli aina katsotaan asioita ensin alatajuisesti niiden riskien kautta, ja sitten ne mahdollisuudet tulee niin kuin myöhemmin siihen. Että tavallaan ne ensimmäiset haastavat kysymykset tai sellaista, onko tässä mitään järkeä, niin kertoo sitä, että nyt joku asia ei ole vielä riittävän pitkälle perusteltu. Joo, ja tämähän on jännä, että kun lähtökohtaisesti meidän pitäisi puhutella sitä niin kuin mahdollisuutta, että mikä se mahdollisuus tässä on, että aivotieteilijät tänä päivänä tunnistavat aika hyvin, että kun ihminen kokee uhkan, niin se käyttäytyminen nopeasti menee nykyisillä tiedoilla ja taidoilla ongelman ratkaisemiseen itsenäisesti. Ja meillä on edessämme maailma, jossa meidän pitäisi pystyä miettimään asioita innovatiivisesti yhdessä. Ja silloin kun ihminen näkee siinä mahdollisuuksia, niin se pystyy tämän tyyppiseen ajatteluun ja toimintaan. Et meidän pitäisi herätellä sitä niin kuin isossa kuvassa sitä mahdollisuutta, ja tämä tämmöinen Kotterin sense of urgency, luoda kiireen tuntu, joka on se alkuperäinen suomennos siitä sanasta, niin sillä usein ja puhuttiinkin burning platformista, että pitäisi synnyttää burning platform. No kyllä meidän tietyllä tavalla pitää synnyttää ymmärrys, että miksi tämä on välttämätöntä juuri nyt. Mutta meillä viestinnässä pitäisi olla enemmän alkuvaiheessa sitä mahdollisuutta ja mitä positiivista me ollaan tässä hakemassa. Mutta sitten kun ihmiset on sillä tavalla hassuja, että ne saattaa jostain yksittäisestä lauseesta niin tarttua kiinni. Meilläkin on nyt yksi semmoinen keissi, jossa ihan yksittäinen lause elää edelleen semmoisena vahvana narratiivina siinä, että mikä tässä itse asiassa on se piiloagenda tai mikä tässä onkin se negatiivinen juttu. Lähtökohtainen ja alkuperäinen tarkoitus tällä lauseella ei ole ollut ollenkaan synnyttää tämän tyyppistä niin kuin pelkokerrointa. Mutta kun ihmiset on sillä tavalla veikeitä, että nappaa jostain kiinni ja sitten sieltä alkaakin syntyä
se niin kuin huoli tai pelko. Joo. Tämä on mielenkiintoinen nosto. Mä oon miettinyt tätä muutosta ja muutoksen läpiviemistä ja peilailu sitä tähän niin kuin koronapandemiaan ja mitä siinä tapahtui. Että ei puhuta, se ei ole nyt meidän aihe tänään, mutta siellä on sellaisia mielenkiintoisia yhtymäkohtia tästä, että justiinsa tämä sense of urgency, että mistä se tuli. Se oli niin kollektiivinen, että se meni paitsi läpi sen poliittisen kentän, mutta se meni myöskin niin kuin ihmisten joukossa. Aivan äärimmäiset toimet, siis ne näkemättömiä toimia pystyttiin niin kuin pistämään toimeen. Kun ihmiset ymmärsi sen, että oliko se kuolemanpelko, joka liittyi niihin sen alun niin kuin dramaattisuuteen tai näin, mutta tällaista tietysti on niin kuin yritysmaailmassa ihan eri mittakaavaa se niin kuin kiireen luominen. Joo, mutta kyllä tietyllä tavalla tuossa on hyvä tuo ulkoinen uhkahan on aina usein semmoinen, joka yhdistääkin aika hyvin vielä ihmisiä. Okei, nyt meillä on tämmöinen ulkoinen uhka, niin 1, 2. Ne, jotka jo aikaisemmin pystyneet oikein tekemään yhdessä töitä, niin huomasivatkin, että koronan aikana me ratkaistiin monia juttuja, kun meillä oli tämä ulkoinen uhka tässä ympärillä. No, tähän muutosvastarintakeskusteluun liittyy yleensä tällaiset epäviralliset vaikuttajat. Siellä niin kuin, organisaatiossa olevat vahvat persoonat, joilla ei ole muodollista asemaa esimerkiksi, mutta he saattavat siinä omiensa joukossa olla vahvoja vaikuttajia. Miten sä näet niin kuin heidän roolinsa sitten, tai miten niin kuin organisaation pitäisikö heidät erityisesti huomioida tässä valmistelussa? Voi vitsi, super vaikea kysymys. Ne, jotka on pitkään toimineet, mä tiedän, että sullakin on työuralta kokemuksia näistä mielipidevaikuttajista, vahvoista mielipidevaikuttajista, jotka vielä sitten, että onko se niinku puolesta vai vastaan sitä muutosta, niin nämä, jotka on vahvoja mielipidevaikuttajia ja on muutosta vastaan, kun ne saa niinku käännytettyä, niin niistähän tulee, eikö vaan ihan valtavia muutoksen niinku kiihdyttäjiä, että ne jollakin tavalla saa sitten siihen porukkaan aivan uskomatonta niinku uskoa ja toivoa. Kyllä. Ja sitten samanaikaisesti, jos me katsotaan niinku tutkimusaineistoa ja niin kuin statistiikkaa, niin valitettavasti johtajien ei pitäisi valtavasti käyttää näihin ihmisiin sitä energiaa, koska se on sit enemmän niin kuin onnenkantamoista, kääntyykö se tai ei. Ja yleensä aika on se, joka korjaa sit satoa, että ajan myötä ja niin kuin todisteiden myötä niin se kyynisinkin ihminen alkaa havaitsemaan, että hei, no tässä oli niin kuin ideaa ja vipua, mutta ne usein on sit niitä ihmisiä, jotka kuitenkin syö meiltä aika paljon sitä energiaa ja virtaa. Joo, mutta tärkeää tunnistaa. Ihan ehdottomasti. Yksi tärkeimpiä lähijohtamisen näkökannasta erityisesti niin on se, että sä täkäät ja tunnistat, ketkä on niitä mielipidevaikuttajia ja mikä on niiden suhde siihen muutokseen. Ja sitten samanaikaisesti tunnistaisi tämän, että kun oleellista on, että me saadaan muutoksen agentteja. Että meillä on niitä muutoksen agentteja, jotka puhuu sen puolesta. Niin nyt se on useimmiten sen muutoksen agentti on eri tyyppi kuin se, joka on se sun luottokaveri siinä tiimissä. Et se, joka on pitkän linjan kokenut osaaja, niin se on tosi inhimillistä, että meillä niin kuin lähiesihenkilöinä on ne sitten ne kaverit, joille me aina soitetaan. Matille ja Maijalle aina kilautetaan, kun on joku ongelma. Mutta suhteessa tähän muutokseen, niin nämä Matti ja Maija ei välttämättä olekaan niitä muutosagentteja. He voi olla ihan erilainen näkemys tähän muutokseen. Ja se saattaisikin löytyä jostain ihan muualta. Kyllä. Ja sen takia olisi tosi oleellista, että lähijohtaja jaksaa pysähtyä ja niin kuin suhteessa siihen muutokseen tehdä tietynlaisen skannauksen, että mistä nämä ihmiset on ja mikä niiden suhde siihen on. Aivan. Tästä saadaankin hyvä aasinsilta tähän meidän toiseen teemaan, eli siihen johtamiseen ja johdon rooliin. Yksi sellainen niin kuin iso, tai siis puhutaan, että ei ole luottamusta johtoon, se on niin kuin iso tekijä tämän niin kuin, muutosvastarinnan tai tunnistetun muutosvastarinnan taustalla. Että ei oikeasti niin kuin uskota tähän ja luoteta siihen johtoon. Ja sehän on ymmärrettävää varsinkin, jos johto toimii niin, että vähän niin kuin potkaisee purkin kadulle, eli sen muutoksen liikkeelle ja sitten häviää johonkin. Tämä on niin kuin ymmärrettävää ja tämä tämmöinen, niin kuin puhutaan johdon näkymättömästä työstä, jolla on niin kuin hirvittävän tärkeä arvo, niin millaisia näkemyksiä tai kokemuksia sulla on itselläsi siitä, että miten tämä johdon toiminta
joko mahdollistaa tai edistää sitä transformaatiota tai sitten niin kuin toimii sitä vastaan. Niin, mä oon samaa mieltä sun kanssa, että me tietysti tunnistetaan, että tämä ylijohto on aika kriittisessä roolissa, että tutkimusaineistot todistaa kerta toisensa jälkeen, että se ylimmän johdon aktiivinen niin kuin toimiminen siinä muutoksessa on niin kuin todella kriittistä. Ja nythän tämä näkymättömyys ei useinkaan ole siinä muutoksen alussa ongelma, että siinä muutoksen alussa kyllä johto näkyy, eikö niin? Ja sehän on se porukka, jolta ihmiset haluavat kuulla, että miksi tämä muutos tehdään, miksi juuri nyt ja mitä tällä oikeasti tavoitellaan, että onko tässä jotain bisneshyötyjä niin kuin mietitty. Ja sitten mielellään tässä olisi sen verran ylijohto niin kuin tehnyt duunia, että se pystyisi kiteyttämään tämän niin, että ihmiset pystyy ymmärtämään tai nostamaan sieltä pari tärkeintä teemaa, että kun se 3-5 teemaa voi jäädä mieleen, niin me oltaisiin jaksettu tehdä tämä duuni. Mutta sitten se näkymättömyys alkaa tulee sitten, kun se, ikään kuin se hanke menee niin kuin eteenpäin sen ylimmän johdon puolelta, että sitten ikään kuin alkaakin olla vaikea löytää sitä omaa roolia, että mitäs mä nyt tässä niin kuin teen, eikö tämä on niin kuin lähiesihenkilön työtä nyt viedä tätä muutosta eteenpäin. Joo, siinä helposti rupeaa organisaatiot niin kuin toimimaan organisaationa, että tämä on nyt pistetty täältä liikkeelle ja sen pitää sitten liikkua, mutta se sponsorista ei turhaan puhuta sponsorina tai omistajasta, sanotaan niin, että muutoksen omistajuus pitää olla aktiivista ja sen pitää olla niin kuin näkyvää ja viestiä pitää toistaa aivan niin kuin väsymykseen saakka. Ja tämä voi olla tietysti yksi selittävä syy siellä taustalla, että tuntuu, että mä papukaijana papatan tätä samaa ja ei vieläkään ei niin kuin tapahdu. Tuleeko semmoinen henkilökohtainen väsymys, mutta se on ihan ymmärrettävää ja asioita pitää toistaa moneen kertaan ja joka käänteessä, että se on niin kuin ihan välttämätöntä. Sitten toinen juttu on se, että lähdetäänkö itse toimimaan myöskin sen muutoksen. Jos niin kuin tulee viitteitä siitä, että johto sanoo, että näin pitää toimia, mutta ei toimi itse, ihmiset huomaa sen heti. Ja silloin se luottamus niin kuin karisee, että okei, että meidän täytyy ja sit sä et. Tämä on tämmöinen iso juttu. Mitä sä sanoisit sitten keskijohdosta? Monesti nostetaan, että niin kuin keskijohto on se, joka ehkä eniten vastustaa. Heillä on se kuuluisa puun ja kuoren väli siellä niin kuin toimipaikkana. Että mikä se keskijohdon rooli sitten tässä on? Niin, että keskijohto on kroonisesti epäpätevä, että joko työntekijät, tiimiläiset kaipaa ja odottaa jotakin, tai sitten se ylempi johto odottaa jotakin, mutta jostain suunnasta joku kuitenkin koko aika jotain pyytää. No, yleisestihän keskijohto aivan liian vajailla tiedoilla joutuu lähteä viemään muutosta eteenpäin, ja sitten siihen rinnalle vielä tulee tilanne, että he on melkein niin kuin samassa linjassa sen niin kuin muun organisaation kanssa sen muutoksen läpiviennissä. Et pahimmathan on nämä tilanteet, jossa meillä vaikka konsernitasolta lähtee joku muutoshanke liikenteeseen ja sitten sitä lähdetään niin kuin viestimään ja viemään eteenpäin, ja sitten tavallaan sen lähiesihenkilön pitäisi pystyä kertoa, mistä tässä on kyse, ja niillä ei ole niin kuin mitään kykyä kytkeä sitä siihen niin kuin arjen todellisuuteen, että tuntuu, että tämä on joku ihan irrallinen hanke ja projekti. Joo. Oma kokemukseni, kun olen toiminut sekä niin kuin siellä konsernitasolla että sitten liiketoimintatasolla, ja itsekin ollut niin kuin jotain muutosta laittamassa liikkeelle semmoinen, että tämä on hyväksi tälle yhtiölle ja että tämä on tarpeellista tehdä. Sitten toisaalta, kun on katsonut vähän niin kuin vastaavanlaisia hankkeita sitten siellä liiketoiminnan, niin oikeastaan silloin vasta itse huomasi sen, että tämä on niin kuin ovela juttu, että koska täällä liiketoiminnassa fokus on nimenomaan siinä liiketoiminnan tekemisessä, ja moni tämmöinen niin kuin hyvääkin tavoitteleva hanke rupeaa kuormittamaan. Se tulee niin kuin uutena. Ei siellä organisaatiossa välttämättä ole sitä sellaista resurssivaraa, joka rupeaa tekemään sitä transformaatiota. Että tavallaan se resurssointi pitää miettiä todella huolellisesti siinä, että miten tämä oikeasti toteutetaan. Ja kun transformaatiosta puhutaan, ne on pitkiä prosesseja. Miten ne hoidetaan pitkässä juoksussa ja pitkäkestoisesti sillä tavalla, että sillä organisaatiolla on ylipäänsä kyvykkyys niin kuin vetää se transformaatio läpi. Just näin. Joo, ja tässä tulee nyt tämä niin kuin aikaperspektiivi, että
oli hyvä, että puhuit niin kuin tästä, että muutoksella on omistajuus myös siellä niin kuin ylimmässä johdossa. Lähtökohtaisestihan muutoshankkeiden pitäisi olla liiketoiminnasta aina niin kuin lähteviä. Eli siellä on omistajuus on niin kuin liiketoiminnassa, se on niin kuin bisnekselle relevanttia ja sitä viedään eteenpäin. No nyt sitten se pitäisi se jarru olla siinä kohtaa, kun me lähdetään viemään muutosta eteenpäin, niin kun sitä on suunniteltu ja mietitty ja ne hyödyt alkaa olla aika kirkkaat, että tätä tällä niin kuin tavoitellaan, niin sitten se toive on jotenkin, että se keskijohto ja varsinkin työntekijät, että ne niin kuin kampeissa jotenkin tosi nopeasti kasaan, että mistä tässä on kyse. Ja kun tänä päivänä me tunnistetaan, että vuosi vuodelta kriittisemmäksi tekijäksi tulee tämä osallistaminen. Että ihmisten pitää kokea, että mä saan osallistua, mulla on mahdollisuus vaikuttaa tähän ja mä pääsen niin kuin tähän jollakin tavalla. Tämä ei ole vaan annettu, koska annettu muutoshanke synnyttää vaan kuuliaisuutta ja ihmiset näyttelee kivasti mukana. Ne niin kuin leikkii, että matkassa ollaan, mutta odottavat, että toivottavasti pian päästään takaisin menneeseen ja niihin tapoihin, joita me ollaan ennen tehty. Niin nyt pitäisi sit varata sitä riittävästi aikaa, jossa me suunnitellaan, että mitä tämä muutos konkreettisesti tarkoittaa. Ja tässä on mun mielestä yksi isoin niin kuin muutoshankkeen ja transformaation välinen ero. Et jos perusmuutosjohtamisen ajatus on, että se lähtee liikkeelle siitä, että sun täytyisi aina lähteä muutoshankkeesta liikenteeseen lopputuloksesta käsin. Eli mitä me ollaan täällä tavoittelemassa, koska eikö niin, meillä on nykytila, meillä on tavoitetila ja muutos on tässä keskellä. Sitä muutosta me ollaan johtamassa. No, perinteinen niin kuin ajatus muutoksen läpiviennistä on se, että me ymmärretään, mitä lopputulemaa kohden me ollaan menossa. Meillä on projektin tavoitteet määritelty, mutta meillä on ne organisaation hyödyt määritelty. Sitten se seuraava askel on, että meidän pitäisi ymmärtää, ketä rooleja tämä muutos koskettaa ja miten näiden roolien tekemisen pitäisi muuttua. Eli rooli ja miten niiden tekemisen pitää muuttua. No kun me tehdään transformaatiota, joka tarkoittaa siis syvämuutosta, jossa meillä on strategia ja tavoite, jossa me otetaan kantaa todennäköisesti organisoitumiseen, me otetaan kantaa johtamisjärjestelmään, me otetaan kantaa palkitsemiseen, me otetaan kantaa ihmisten niin kuin osaamiseen ja kyvykkyyteen, niin me otetaankin aika holistisesti, niin kuin moni asia lähtee muuttumaan yhtä aikaa, niin kuka sen muutoksen alussa pystyisi määrittelemään tietyille rooleille, miten niiden tekeminen muuttuu? Ei kukaan. Ja silloin meidän pitäisi ymmärtää, että transformaatiohankkeissa sen lähijohtamisen ei pidä olla vastausautomaatti, eli ei tarvitsekaan pystyä vastaamaan niihin kysymyksiin, joita ihmisillä on. Ja me palataan nyt takaisin meidän ensimmäiseen aiheeseen siitä muutosvastarinnasta. Et hitsi viekö, kun ne ihmiset tulee niiden loistavien kysymysten kanssa, niin sitten kun me mietitään niin kuin perinteisellä ajatuksella, että okei, no mulla pitäisi olla ymmärrys, että miten tämän tekeminen muuttuu, mä en pysty vastaamaan, mä en pysty muutosjohtaa tätä, mulla iskee paniikki, mä sivuutan niiden ihmisten kysymykset, jolloin ihmiset kokee, että täällä ei halutakaan, että millään tavalla niin kuin kommentoidaan, vaikutetaan tai osallistutaan, jolloin he passivoituu ja vetäytyy niiden arvokkaiden kysymysten kanssa, koska viime kädessä transformaatiossa se arjen todellisuus muuttuu vasta, kun me mennään sitä muutosta eteenpäin. Sitä ei pystytä ennakkoon määrittämään eikä viemään eteenpäin. Ja sitten vielä pahempi skenaario on se, että se lähijohtaja, esihenkilö vajailla tiedoilla, pelokkaana vielä ehkä vähän itsekin epävarma, että mistäköhän tässä muutoksessa on kyse. Tämähän tarkoittaa vaikka nyt organisoitumisen näkökannasta ehkä omankin tontin muutosta. Niin päätyykin siihen, että se latelee sitä samaa hissipuhetta, mitä se ylijohto on puhunut. Ja yrittää ikään kuin vähän niin kuin jäädä sinne semmoisen niin kuin maskin taakse ja puhua sitä hissipuhetta. Ja se on vielä hirveämpää, koska ylimmältä johdolta kyllä halutaan tätä selkeää hissipuhetta toistamista niin kuin loputtomasti sen asian äärellä. Mutta lähiesihenkilöltä odotetaan ihan toista. Siltä odotetaan, että auta minua ymmärtämään, mitä tämä tarkoittaa mun arjessa. Ja nyt se auta minua ymmärtämään ei välttämättä olekaan vastauksia, vaan se on sitä, että me käydään keskustelua. Niitä kysymyksiä tulee ja niihin kysymyksiin sanotaan, että toi on hyvä ajatus. Ei ole pohdittu, ei ole mietitty, mutta meidän kannattaa miettiä tätä ja ehdottomasti otetaan pöydälle.
Tai sitten jos sieltä tulee aivan niin kuin kuuta kiertävältä radalta tuleva niin kuin ajatus, tämmöinen, tiedätkö, kun ihmiset joskus niin lähtee laukalle tämä niin kuin ajattelu, niin sitten voi edes vetää niin kuin takaisin. Et mä en tiedä mistä tämä tuli, mutta on mielenkiintoinen kierrepallo, mutta ei millään tavalla liity tähän hankkeeseen. Niin tämähän on se, mitä siltä lähiesihenkilöltä niin kuin odotetaan, sitä semmoista niin kuin luottamusta ja läsnäoloa. Ja tässä me usein sitten niin kuin, kun me ollaan nyt jo opittu sitä muutosjohtamista, niin me mennäänkin lähiesihenkilöt menee kipsiin. Kyllä. Mä tarttuisin tuolta, sä mainitsit ohimennen palkitsemisen yhtenä osana, ja ihmisethän vastaa hirmu hyvin insentiiveihin, on ne sitten positiivisia tai negatiivisia niin kannustimia. Ja nyt kun niitä mietitään, niitä kannustimia tässä, niin tämmöiset ristiriidat on hyvä tunnistaa siellä. Et voi olla, että meillä on hyvä kannustin, että toimit tietyllä tavalla, mutta se voi olla semmoinen, joka on sitten esimerkiksi ristiriidassa, jos on vahva tämmöinen työn tulokseen sidottu kannustin. Et kumpi painaa siinä vaakakupissa enemmän. Olen itse esimerkiksi nähnyt tällaisen tilanteen, missä oli uusi laite hankittu, tuotantolaite, jossa oli tietysti kaikki modernit työturvallisuussuojat ja näin päin pois. Ja sitten kun se laite vähän kränäsi, että sitä piti käydä siellä niin kuin putsaamassa tai jotain muuta vastaavaa, ja kun tämä rupesi sitten syömään sitä tulostavoitetta, niin näppärä operaattori sitten keksi tavan ohittaa tietyt turvat sieltä, joka on niin kuin täysin niin kuin ristiriidassa tavallaan sen, että mitä haetaan esimerkiksi työturvallisuutta niin kuin parantamalla. Tämä nyt on äärimmäinen esimerkki, mutta havainnollistaa ehkä sitä, että miten niin kuin, tämmöisten kannustimien ristiriidat voi niin kuin, että jos ei niitä ole tultu ajatelleeksi, niin saattaa sitten niin kuin, tuhota sitä koko transformaatiota, sen tavoitteen toteutumista. Ja sitten taas kun mietitään, että kun noin 40% muutosvastarinnasta voitaisiin välttää paremmalla ennakoinnilla, tunnistetaan, että keskijohto on muutosvastarintaisempi kuin työntekijätaso. Ja me usein ajatellaan, että se työntekijätaso siellä, se muutosvastarinta asuu. No ei, kun se asuu siinä keskijohdossa piirun verran enemmän. Ja siellä niin kuin top 5 listalla on esimerkiksi just nämä insentiivit. Tämä on ihan loistava yksinkertainen esimerkki, että rationaalisesti ajatellen ei ikinä ajattelisi, että ihminen lähtisi ohittamaan tällaisia. Mutta kun se insentiivi kuitenkin ohjaa enemmän, niin sitten me keksitään keinoja, millä me niin kuin ohjataan, jotta me saadaan ne insentiivit kuntoon. No voisiko tätä sitten niin kuin yhdessä muotoilla, niin ehdottomasti, mutta ei ole muuten helppoa, kun lähdetään transformaatiohankkeita miettimään, että miten me saadaan niin kuin nämä insentiivit tietyllä tavalla linjaan, mutta ihan kriittinen ulottuvuus. Ja nyt kun keskijohdon muutosvastarintasta puhutaan, niin nostan sitten kuitenkin sen kaikista top 1 muutosvastarinnan syyn, eli miksi keskijohto yleisimmin vastustaa muutosta. Organisaatiokulttuuri on se otsikko, ja se organisaatiokulttuuri, kun sitä lähtee purkamaan sitä dataa auki, että mitä sieltä niin kuin löytyy, niin ei tässä organisaatiossa tällaiset muutokset ole aikaisemminkaan onnistuneet. No ja aika usein se on vielä paikkaansa pitävää, että tätä samantyyppistä muutosta on tehty aikaisemminkin, silloin oli vähän eri nimi tai eri lyhenne. Ei tässä organisaatiossa tällainen ole aikaisemminkaan onnistunut, ei nämä ihmiset muutu, että nämä mun tiimiläiset ei ainakaan lähde, ja sitten ei mun kollegat, siis muut esihenkilöt eivät ikään kuin lähde tähän muutokseen mukaan. Ja nyt kun tämä on top 1 vastustamisen syy esihenkilötasolle, niin on sulaa hulluutta, että enemmistö organisaatioista skippaa tämän esihenkilöiden tuen ja sellaisen niin kuin vertaisparrauksen, että rakentakaa nyt vaikka puolin väkisin jotain niin kuin sparriryhmiä, jossa esihenkilöt joutuu keskenään käydä dialogia siitä tulevasta muutoksesta. Ja jälleen kerran tämä on ennakointikysymys myöskin, että ei ohitettaisi tätä, että joo, että no kyllä ne esihenkilöt, niiden kuuluukin johtaa muutoksia, että sen kun hoidetaan, vaan annetaan se aika ja tila ja sitten pistetään ne keskustelemaan, koska silloin kun ne keskustelee keskenään, niin sehän on parhainta myytin murtamista.
siellä rikotaan niitä myyttejä, jotka todennäköisesti ihmisten korvien välissä estää heitä ottamassa sitä johtajuutta ja roolia. Kyllä se aikamoista esihenkilöllä on niin kuin rohkeutta vaativaa se, että hän lähtee sitä muutosta viemään eteenpäin, vaikka tämä ei olisi aikaisemmin onnistunutkaan, vaikka mä en usko, että mun kollegat tätä vie eteenpäin ja kaikista vähiten mä uskon, että mun tiimiläiset vie sitä eteenpäin. Mutta jos näitä saadaan purettua, niin ihan varmaan lähtee jengi niin kuin esihenkilötkin paremmin sitä hommaa viemään. Joo. Ja tässä on tietysti ne aiemmin mainitut mielipidevaikuttajat myöskin hyvin keskeisessä roolissa tässä. Juuri näin. Meillä oli itse asiassa vähän tähän liittyen oli siellä niitä ennakkokysymyksiä. Mulla valitettavasti katkesi yhteys tästä, mä en näe sitä. Me sitä tuossa ennen lähetystä vähän valmisteltiin vastausta siihen, että jos tämä ennakkovalmistelu ei ole ollut riittävää ja sen takia sitten törmätään seinään, niin mitäs sitten? Se oli loistava kysymys asetettu, koska siinä oli kaksi hypoteesia oleellista. Ensimmäinen oli siis se, että jos tunnistetaan, että ollaan vähän jo niin kuin jälkijunassa ikään kuin tämän muutoksen kanssa, että ollaan tehty sitä niin kuin vähän jälkijunassa tai liian verkkaisesti, joka on siis aika monessa organisaatiossa nyt niin kuin vastassa. Ja en tiedä, onko se verkkaisesti muutoksen tekemistä. Samanaikaisesti meidän pitää tunnistaa, että tämä maailma on muuttumassa niin kuin epäselvemmäksi. Että meillä on tulevaisuudessakin tulossa ennustamattomia, uskomattomia niin kuin, tilanteita, koronaa ja sotiin verrattavia niin kuin täysin absurdeja tilanteita, jotka vaatii meiltä nopeampaa reagointia, että tehdäänkö verkkaisesti vai ei, mutta siis lähtökohtaan me tunnistetaan, että meillä on pakko tälle muutokselle. Ja sitten me huomataan, että ihmiset ikään kuin eivät lähdekään, niin saada sitä muutosta menee eteenpäin, niin pitäisikö sitten niin kuin jatkaa tätä matkaa kaikesta huolimatta. Eli tunnistetaan, että tälle muutokselle on tarve ja syy, ei saada porukkaa oikein mukaan, niin mitäs pitäisi tehdä? Voidaanko me oppia jotain tästä startup-skenestä tässä? Siellähän on tämä tämmöinen fail fast mentaliteetti, kokeillaan, jos ei toimi, niin sitten pivotoidaan, otetaan toinen. Et voidaanko me jotenkin, miten sä näet tavallaan, olisiko siinä sellainen ajatus, että ei toimi, stop, mitä tehdään, mitä pitää muuttaa tässä meidän ajattelussa, valmistelussa ja otetaan sitten, kokeillaan toista suuntaa. Hei, joo, ja varsinkin kun me puhutaan transformaatioista, niin toihan olisi ihan loistava, koska startupeihinhan kuuluu semmoinen, että pivotointi ei ole, se ei ole sillä tavalla epäonnistuminen, se on oppimiskokemus. Moka on lahja. Ihan tosi kliseistä, mutta eikö niin, perusfundamentti on vähän erinäköinen, kun me pusketaan härkäpäisesti jotain muutosta. Ja nyt me saadaan nämä ihmiset muuttumaan ja nämä ihmiset on objekteja ja sitten me muutetaan nämä ihmiset ja sitten nämä ihmiset muuttuu ja sitten tämä organisaatio kukoistaa. Niin tuossahan tavallaan startup-skenessä on tämä pivotointiajatus on se, että me ollaan yhteisesti tekemässä kokeiluja, eli taas se osallistamisen kokemus ja vaikuttaminen ja sitten me pivotoidaan ja viedään sitä eteenpäin. Ja isoissa organisaatioissa tämä pivotointi ei ole mahdollista koko organisaatiotasolla, mutta meillä voisi olla tämmöinen pivotointityyppinen startup-yksikkö siellä. Se voi olla joku yksi divisioona tai joku yksi tiimi, joka lähtee kokeilemaan sitä asiaa, tai meillä voi olla koostettuna joku ryhmä, joka lähtee ikään kuin tekemään, että kokeillaan tätä ensimmäisenä ja katsotaan, millainen vipuvaikutus sillä on suhteessa siihen muutokseen. Tässä on varmasti semmoinen kultajyvä kaikille, jotka niin kuin transformaation kanssa työskentelevät, koska maailma menee niin nopeasti eteenpäin. Ja jos transformaatio lähtökohtaisesti sanotaan, otetaan vaikka 2 vuotta on arvioitu, että tässä menee, että muuttuu. 2 vuodessa me ollaan nähnyt viimeisen vuoden aikana sellaista heiluntaa, että kyllä siinä rupeaa niin kuin äkkiä päätä huimaamaan, että pitää olla valmis myöskin niin kuin tarkastelemaan sitä suuntaa siinä niin kuin lennossa niin sanotusti. Just näin, joo. Mutta sitten vastaus siihen kysymykseen, että lähdetään nyt sitten tästä hypoteesista, että meillä on muutos, jota me olemme viemässä. Me ymmärrämme, että tälle on business-syyt ja meidän on pakko saada tämä niin kuin tätä on syytä viedä eteenpäin. Me huomataan, että ihmiset vastustaa. Niin vastaus kysymykseen, joka sen oli ennakkoon laittanut, niin ei jatketa härkäpäisesti, koska et tule onnistumaan. Sä niin kuin venytät vaan sitä. Tietyllä tavalla muutoksellakin on oma momentuminsa. Ja kun se momentum menee ohi, että ihmiset ikään kuin kokee, että tässä ei ole järkeä,
niin vaikka sä kuinka puskisit, niin se momentum on mennyt, sä et saa niitä mukaan. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että sit me joudutaan ikään kuin pahimmassa tapauksessa käynnistämään se muutoshanke uudestaan, mutta ainakin nyt vähintään ottaa niin kuin aika lisää ja pysähtyä sen äärelle, että no mikä täällä on se, joka synnyttää sen kitkan ja sen pysähtyneisyyden. Kyllä. Eiköhän siirrytä sitten meidän viimeiseen teemaan. Pitkäjänteisyys on mulla tässä otsikkona, mutta se liittyy juuri tähän nämä transformaatioiden pitkiin aikakaariin ja siihen, että on havaittu, että muutosten määrä kasvaa koko ajan. Siinä, missä niitä 10 vuotta sitten saattoi olla pari vuodessa, niin nyt mennään jo 10 per vuosi. Ja sen lisäksi, että meillä on nämä organisaation käynnistyvät muutokset, monet muut asiat muuttuu. Aika usein kuulee ihmiset, että no minkä takia tämäkin nyt pitää muuttaa, kun se vanha toimii ihan hyvin. Ja se on juuri tämäkin. Eli ihmisten puheista jo kuuluu se, että kuormaa rupeaa olemaan aika paljon. Työtkin ja kaikki niin kuin normaalit asiat pitäisi saada hoidettua ja sitten näitä tulee tähän lisää. Miten tämä niin kuin organisaatiotasolla, jos nyt puhutaan niin kuin siinä, että pitäisi suunnitella transformaatiot niin, että vältytään tältä muutosväsymykseltä ja kyetään niin kuin pitkäjänteisesti sit kuitenkin viemään transformaatiota eteenpäin. No, mulla tulee nyt niinku oikeastaan mennään tähän transformaation niinku sanan äärelle, että me nyt tömähdetään sit valitettavasti johtoryhmän ja ylimmän johdon niinku pöydälle tässä niinku pitkäjänteisyysteemassa ja tämä niinku muutoshankkeiden niinku määrän kasvaminen, se on totta. Mutta nyt jos me lähdetään tekemään transformaatiohanketta, me lähdetään puhumaan, että meillä on tämmöinen niinku transformaatio, jota me lähdetään viemään eteenpäin, niin pahimmillaanhan se sisältää 15 alaotsikkoa, mitä me ollaan tässä niin kuin samanaikaisesti muuttamassa. Ja sitten lähdetään liikenteeseen ja painetaan kahvikuppeihin logot, että on transformaatiohanke uuteen nousuun tai mikä nyt ikinä voitto. Ja teepaidat ja sitä ja tätä. Ja sitten kun sitten hanketta viedään eteenpäin, niin me huomataan, että se dilutoituukin siihen, että me saadaan niistä 15 tai X määrästä niin kuin alahankkeita 2 asiaa vietyä eteenpäin, jotka itse asiassa oli niitä quick wins-tyyppisiä. Ne oli vähän jo niin kuin tuloillaankin, mutta ei siinä mistään transformaatiosta ollutkaan kyse, vaan siinä oikeasti vain 2 paikassa pistemäisesti saatiin niin kuin muutos aikaiseksi. Ja nyt tämä transformaatioiden suunnittelu, siis tämä holistinen näkökanta siitä, että mihin kaikkeen tämä tulee vaikuttamaan, niin tässä ollaan vähän toisinaan liian kepeällä niin kuin siellä ylimmän johdon puolella, jolloin me saatetaan puhua jostakin kasvuteemasta tai asiakkuusajattelun muutoksesta monta vuotta, mutta kun me ei olla jaksettu ylimmän johdon äärellä mallintaa, että mitä kaikkea se tarkoittaa ja skenaarioida sitä läpi. Ja meillähän tietysti niin kuin Wolfilta löytyy aivan nerokasta osaamista tähän, että ennen kuin lähdette viemään transformaatiota hanketta eteenpäin, niin skenaarioikaa nyt ensin, että mitä se transformaatio oikeasti tarkoittaisi ja niitä eri vaihtoehtoja olisi pöydällä, jotta teillä on se konkreettinen tiekartta, mitä te viette eteenpäin. Pitkä tiekartta, kyllä. Ei vain sitä vuoden tiekarttaa. Ja sitten myöskin rehellisesti tutkia ja tunnistaa, että mitkä on meidän kyvykkyydet. Onko meillä niin kuin kykyä tehdä tämä, että onko meillä riittävästi resursseja, onko meillä sitä oikeanlaista osaamista, ymmärretäänkö me juuri nämä dynaamiset vaikutukset, että me muutetaan tämä, niin se vaatii, että myöskin nämä muuttuu täällä niin kuin sivulla tai se vaikuttaa näihin asioihin ja tällä tavalla. Että sen niin kuin yleisen niin kuin kyvykkyyden niin kuin, tunnistaminen ja kehittäminen. Se voi olla, että ensin pitää kehittää ne kyvykkyydet, että me ylipäänsä pystytään niin kuin menemään tästä eteenpäin. Just näin. No entäs ihmisten jaksaminen? Monesti mitataan näitä liiketoiminnallisia tuloksia, mutta sitten tavallaan se hyvinvoinnin mittaaminen, se, että miten ihmiset jaksaa ja kestää niitä transformaatioita, niin saattaa unohtua. Niin, se onkin. Se on lähes 80% joissakin tutkimuksissa, kun sanotaan, että organisaation ihmiset kokee, että ne on jo niin kuin sitä mieltä, että mä en enää pysty kestämään ja sietämään yhtään uutta muutosta, joka on tietysti perusviesti sille, että ihmiset lähtökohtaisesti organisaatiossa ovat, että tämäkin muutos vielä ajatuksella.
Ja sitten varsinkin, jos meillä on vielä näitä aikaisempia muutoshankkeita, joissa sit oikeastaan ei mikään olekaan muuttunut. Ja nyt me taas puhutaan vähän niin kuin samasta termistä, niin sitten on aikamoinen kyynisyys jo niin kuin olemassa, että no mitä täällä nyt oikeasti tavoitellaan, onko tätä niin kuin oikeasti mietitty. On mun mielestä ihan relevantti pointti niin kuin ylimmälle johdolle, niin kyllä siinä mielessä se semmoinen niin kuin organisaation ihmisten niin kuin jaksaminen ja sietäminen niitä muutoksia, niin ne on ihan ytimessä. Et silloin kun sitä alkaa kuulua, niin silloin kannattaa kyllä vakavasti pysähtyä, että mikä tässä menee pieleen. Joo. No, jos palaan vielä hetkeksi siihen kyvykkyyspuoleen, että kun me puhutaan pitkistä transformaatioista, useista vuosista, niin siellä tulee sitten myöskin mahdollisuus tähän niin kuin henkilövaihdoksiin. Ihan ne voi olla luonnollisia tai sitten niin kuin, ties mihin niin kuin syihin liittyen. Miten avainhenkilöt ja avainhenkilöiden niin kuin sitoutuminen ja tämmöinen, että mitä sen niin kuin organisaation pitäisi tehdä turvatakseen se kyvykkyys siinäkin tilanteessa, että tapahtuu henkilövaihdoksia. Toi avainhenkilöiden tavallaan sitoutuminen, niin tietysti tässä hymyilyttää, me tiedetään kumpikin, että silloin jos avainhenkilöt eivät ole sitoutuneet tai ne on epävarmoja tämän muutoksen suhteen, niin kyllä se niin kuin muutoksen suunnittelukin on vähän enemmän semmoista niin kuin näytelmää, että kaikki on vähän niin kuin varovaisia, että se on niin kuin sillai tosi kriittinen. Useimmiten sanotaan muutoshankkeesta, että avainhenkilöiden niin kuin vaihtuminen hidastuttaa muutoshanketta. Mutta sitten kun me puhutaan näitä transformaatioista, niin transformaatioissa usein voi myöskin olla niin, että kun henkilöt vaihtuu, niin siellä 1-2 tuleekin aivan uutta ajattelua ja homma lähteekin ja virtaa ja homma lähteekin niin kuin ihan eri tavalla niin kuin menee siihen suuntaan, mitä on niin kuin tavoiteltu. Mutta molempiin skenaarioihin pitää varautua. Eli tämä legendaarinen uhka vai mahdollisuus. Juuri näin. Molemmat skenaariot pitää tunnistaa. Kyllä avainhenkilöt on aina kriittinen niin kuin pysähtymisen paikka. Kyllä. Hei, meidän aika rupeaa olemaan pikkuhiljaa käytetty. Aika ehkä pistää tätä pikkusen niin kuin pakettiin. Tänä aamuna ollaan puhuttu transformaatiosta, toisaalta sen niin kuin ihmisen kautta, yksittäisten ihmisten ja heidän mahdollisen vastarintansa tai epävarmuutensa kautta, johdon kautta ja sitten tästä, että tämä transformaatio on niin kuin pitkä juoksu, että siihen pitää sillä tavalla vaikuttaa. Millaisia niin kuin tällaisia kiteyttäviä ajatuksia sulla olisi? Ensimmäisenä aloitettiin niistä ihmisistä, että kun organisaatiot ei muutu, ei ne transformaatioissakaan muutu, ellei ne ihmiset muutu. Ja nyt erityisesti transformaatioita tehdessä niin oleellista on löytää niitä paikkoja ja foorumeita, joissa me osallistetaan ihmisiä. Eli ei oleteta, että meillä pitää olla kaikki valmiina ja meidän pitää pystyä kaikki tekemään valmiiksi, vaan meidän pitää enemmän rakentaa niitä foorumeita ja paikkoja, joissa ihmiset pääsee vuoropuheluun, keskusteluun ja ehkä aidosti myöskin muotoilemaan sitä muutosta. Poistetaan siitä se ehkä-sana. Kyllä. Sitten toinen puoli oli tämä johtamisen teema, josta me puhuttiin, johon liittyy sama niin kuin ajatusmalli, että 1/3 organisaatioista valmistelee riittävästi esihenkilöitä siihen muutoksen läpivientiin ja valitettavasti enemmistö vielä antaa niille liian hepposet eväät tämän niin kuin lähijohtamistyön äärelle. Ja sitten sponsori ja ylijohto ei ymmärrä muutoksen omaa roolia siinä muutoksessa, erityisesti siellä muutoksen niin kuin loppuvaiheessa. Eli kun silloin me puhutaan siitä kolmannesta teemasta, että transformaatiot vaativat vuosia, ne eivät ole vuoden hanke, ne on vuosien hanke. Ja se vaatii pitkäjänteisyyttä, se vaatii ylimmältä johdolta staminaa siihen, että kerta toisensa jälkeen me jaksetaan uudelleen puhua siitä, miksi me ollaan tätä tekemässä. Myös siinä vaiheessa, kun alkaa näyttää siltä, että muutos alkaa tapahtua, niin pitää aloittaa vielä uusi kierros siinä viestintätreenissä. Joo. Mä olen ehkä näistä kahdesta teemasta laittanut itselleni tällaisia, että vastustus voi olla voimavara, että kannattaa kuunnella eikä murskata sitä, yrittää murskata tai niin kuin eliminoida heti siinä. Sitten nämä epäviralliset vaikuttajat, mistä puhuttiin, niin heidät pitää ainakin tunnistaa ja mahdollisuuksien mukaan ottaa mukaan ja antaa heille rooli. Sitten tästä johdon työstä niin todella tärkeää muistaa, että ollaan roolimallinen joka ikinen päivä. Et tavallaan eletään sitä muutosta itse. Viestiä pitää toistaa väsymiseen asti, mutta tavoite on se, että juurrutetaan sinne rakenteisiin se uusi tapa toimia. Ja sitä pitää niin kuin
mitata, mutta sen lisäksi pitää mitata ihmisiä, ei pelkkiä numeroita. Että sen transformaation maratonissa se koko organisaation jaksaminen on tärkeä ja transformaatio rakentuu sitten rutiineille loppupelissä, että vanhat rutiinit pitää saada pois ja uudet tilalle ja ne sitten kulkemaan eteenpäin. No. Näin. Tämmöinen 3-varttinen tänä perjantaina. Kiitos, että olette olleet kuulolla. Jatketaan keskustelua, verkostoidutaan LinkedInissä, siellä vilahtikin, jos haluat saada meidän opasta, niin sitä pystyy myöskin tilaamaan. Joo, olemme tästä rakentamassa semmoista tiivistä pakettia, cheat sheetti hyvään transformaatioon ja onnistuneeseen transformaatioon. Ja siellä ruudulla näkyvissä meidän linkkariprofiilit, ottakaa yhteyttä ja jatketaan keskustelua. Oikein hyvää viikonloppua kaikille. Hyvää viikonloppua.